niin, moro moro. Tänään mä ajattelin kuvata tämmösen pienen maiden pätkän, koska me lähdetään meidän koulun kanssa pyhälle laskettelemaan. Niin mä ajattelin ottaa teidät vaan ihan mukaan tälleen kerrankin mun omaan päivään. On päästy kotia sitten pyhältä ja oli kyllä ihan mahtava reissu ja opettelin tuossa samalla sitten laskettelemaan. En ollut koskaan ennen käynyt laskettelemassa ja nyt mä sitten opettelin vihdoinkin tuon laskettelun. Voin sanoa, että nyt väsyttää ja otan todella paljon sitä, että pääsen tähän sängyyn nukkumaan. Mutta eikä tässä kiva, että katsoit tän vähän erilaisen maideen ja moro!